Moikka. Ja ensinnäkin anteeksi viime viikkoinen audiohomma. Se oli aivan omituinen juttu, koska mulla oli kone 60 Hz moodissa mielestäni ja tallennus 60. Ja siitä huolimatta siinä meni niin kuin äänet samalla tavalla pieleen kuin silloin, kun käyttää niin kuin PAL-koneella NTSC-peliä. Että ne äänet meni niin kuin hauskasti edelle, mikä tuntuu ihan älyttömältä, mutta se, kun miettii sitä, miten, että kun se päivittyy 50 versus 60, niin it starts to make sense. Mutta kuitenkin en pysty korjaamaan sitä, koska se oli siinä alkuperäisessä tallennuksessa. Mä ajattelin, että jos se oli tullut, koska mä vaihdoin edittikonetta, että se oli tullut siinä vaiheessa, mutta ei, se oli jo täällä valmiiksi. Ja itse asiassa siitä tuli oire, koska lopetin tallennusta, niin se siinä vaiheessa niin kuin lopetteli sitä ihan älyttömän pitkään. Ja se oli niin kuin, se olisi pitänyt olla varoitusmerkki, että okei, nyt ei kaikki ole kunnossa, mutta mulla oli kiire, niin jatkoin siitä sitten vaan. Mutta tänään ollaan Amikalla ja toivottavasti nyt 50 hertsillä asiat toimii. Niin kuin sanottu, niin lupailin näitä Amiga-videoita nyt tähän kesälle just sitäkin varten, että joudun hiukan tekemään etukäteen. Mutta tässä nyt, jos arvelit, että onko laitteistossa jotain vikaa, niin ei ole, koska tässä oli tämmöinen perinteinen halvalla tehty Amiga-intro, jossa sample soi vaan yhdellä kanavalla ja silloin se oli vaan tuolla vasemmalla puolella. Onko mulla luurit oikein päin? Ehkä se oli vasemmalla puolella, sovitaan sillä. Sehän johtuu tästä Amigan ping-pong-audio-jutusta. Peli on siis Fire and Forget vuodelta 1989, ja tämä on peli, joka mulla on ollut siis ihan alusta asti. Ja tämä on vähän tämmöinen Mom, I want Road Blasters, we have Road Blasters at home, Road Blasters at home, tyyppinen ratkaisu. Titus harrasti paljon tätä, että he teki niin kuin äkkiä semmoisia halpaversioita näistä hittipeleistä. Kun tuli Outrun, niin sitten Titus teki äkkiä Crazy Carsin, ja kun tuli Road Blasters, niin Titus teki äkkiä Fire and Forgetin. Halutaanko me 4 vai 8 suuntaan? Mä kokeilen 4 suuntaan. Ei, tässä tarvitaan 8 suuntaa. Just näin. Eli tuota pitää siis ampua ja sitten unohtaa välittömästi. Ei vaan pitää kerätä noita bonuksia ja ristusnotta. Tämä on War 01, huomatkaa. Se hyvä puoli tässä on niinku vähän tämmöstä nykytrendin mukaista, että kuolemalla ei ole sillä niinku mitään isompaa merkitystä, että kunhan toi bensa ei pääse loppumaan, niin ihan sama montako kertaa räjähtää näköjään. Mutta nyt bensa pääsee loppumaan, että siinä on se huono puoli. Kääk. Next war. Nämä eroaa siis merkittävällä tavalla. Muistan, että se Crazy Cars, mä muistan nyt äkkiä, onko me pelattu sitä, mutta jos ei ole, niin ei pelatakaan ikinä. Mutta siis se oli just tämmönen samanlainen, missä oli tämmönen välkytysruutu. Ja se sitten niin kun apinoi sitä vauhdin tunnetta, että se niin kun vaihtaa noiden palkkien väriä. Ja se oli tosi helppo peli, koska mä muistan, että mä pelasin sen silloin jo läpi. Aikana, jolloin en osannut pelata yhtään mitään läpi. Niin tämä on vähän samantyyppinen ratkaisu, että kun hiukkaakaan osaa niin kuin kontrolloida tätä. Kokeillaan vielä pari war. Monen sota tuolla on myös. Aika saman näköinen, voisi niin kuin ihan voisi erehtyä.
Ne tulee niin nopeasti noi pallukat. Ja taas kerran saamme nauttia tästä, että kun PAL Amigassa on korkeampi resoluutio, niin sitten siitä kärsii sillä, että toi pelialue on 200 pikseliä korkea, kun se voisi olla 256, niin sitten on 56 pikseliä tyhjää. Olkaa hyvä, toivoo ohjelmoija. Ja tämänhän pystyisi siis jollain tavalla vähän korjaamaan ottamalla listalle, niin olettamalla koneen NTSC-moodiin ja näin, mutta tämä on se tapa, jolla minä muistan nämä pelit, siitä huolimatta, että se on epäoptimaalinen tapa, joten nyt minun lapsuusmuistoistani kärsii kaikki. Ja kyllä siis se nyt on vaan sanottava, että kyllähän tämä oli niin kuin todellisuutta, että Amiga oli PAL-alueella paljon isompi kuin NTSC-alueella. Ja sitten kuitenkin nämä pelit oli tämmöisiä. Toinen tärkeä syy sille 320-200 reson käyttämiselle oli taas se Atari ST, koska siinähän se tarkkuus oli se. Joten ne grafiikat vaan otettiin sieltä, kun ne sai niinku samaan hintaan. Että yksi tapa erottaa justiin Amigalle erikseen tehty peli on se, että siinä on alassa grafiikkaa. Enks mä voin mennä tänne? Voin. Jos tästä nyt jotain kaunista sanoo, niin toi autosplitte on ihan ok näköinen. Ja siis kuvissahan tää näytti. En mäkä tätä ostanut olisi, jos tää olisi näyttänyt ihan surkealta. Mä ajattelin, että kivan näköistä räiskintää. Mutta kyllä tää on vielä niinku Road Blastersiinkin verrattuna melkoisen yksioikoista setti. Toi jännittävä toiminta, toi jarruttaa tolleen kylkimyyrää. Next war. Ja vanha kunnon horisonttikaupunkikin tekee taas paluun. Saa sitten vielä bonustakin sen lisäksi, että kyllä uskomattoman kevyt sisältöinen peli, kun tässä siis ei edes nää spriteet ei vaihdu, että lähinnä paletti. Mennään seuraavaan sotaan. Ja ovat selvästi rakastaneet tota ääniefektiä. Tää on taas tämmönen keltainen. Joo, muistan kyllä myös siis itse, että kyllästyin tähän niin kuin harvinaisen nopeasti. Se hutiostosten määrä muutenkin, mitä tuli silloin tehtyä, kun näitä pelejä tosiaan osti lähinnä näitä takakansien perusteella, niin että se ei ollut ihan vähäinen. Että nykyisin aika paljon parempi tuuri käy keskimäärin. Ja nyt tässä niin kuin kasuaalisesti jutustelussa niin olen pelannut tästä pelistä ilmeisesti puolet. Vaikea sanoa, tosin tuleeko tuolta sitten jotain lisää vielä, mutta eli kun vaan ei jätä ottamatta noita polttoainetötsiä, niin sitten tässä ei ole niin kuin mitään isoa ongelmaa. Mutta kun ne loppuu, kun yhdenkin edes saat, niin sitten minun mielestäni sain äsken semmoisen, mutta tätä myyntistä ei kuulunut. Sitten taas vastaavasti, kun yhdenkin missaat, niin se on sitten, niin siinähän se tulikin. Yeah, next war.
Joo, siis muistan sen tosiaan sen Crazy Carsin, joka selvästi käyttää samaa enginää, niin siis se oli vaan semmonen niin kuin kärsivällisyystesti, että jaksatko ajaa tämän pelin loppuun. Ja tää ei paljon poikkea, nyt saatan kuolla, koska tässä on noin bensat tuossa alussa ja no niin, joo. Mutta, no joo, point made. Tää ei ollut kauhean hyvä peli. Etenemme eteenpäin. Aikaisessa Amiga-vaiheessa ollaan edelleen. Moni varmaan muistaa tämän Hollywood Pokerin alusta tämän logo, mutta sitä ei nyt pelata. Vaan tämmösiä tuota pallopelejä oli aika paljon, tämmösiä Arkanoid-klooneja silloin aikanaan. Niitä oli kaikilla koneilla, mutta oli myös Amigalla aika paljon. Ja tämä on yksi niistä. Tutustutaan lyhyesti tähän näin. On kuitenkin riittävän nopea. Mä en saa noita bonuksia otettua. Ihan näyttäis siltä. Miten toi edes onnistuu? Mä menen koko ajan ohi noista. Näyttäis tosiaan, että Arkanoid on pelattuna. Koska ihan saman näköisiäkin noi. Nyt mä sain ton. Mä en tiedä mitä se teki, mutta noihin täytyy osua aika tarkasti noihin. Tuntuu, että Arkanoidissa oli isommat hitboxit noilla. Sitten erinomaisen käyttökokemuksen nimissä ei tietenkään myöskään kerrota, mitä noi tekee, vaan pelaajan pitää niin kuin havaita se jollain tavoin. Nyt kävin ihan kokeilemassa. Okei. Kävin ihan kokeilemassa, että menikö se nyt oikein se ensimmäinen tallennus. Ja se nyt ainakin meni. Että siinä ei tullut sitä semmoista ihmeellistä epäsuhtaa. Pelataan nyt toinen peli tätä vielä. Tässä näet tosiaan tämä kaatuminen tuonne desktopille, niin se ei kerro mistään muusta kuin sitten, että on tämä vähän eksoottinen kone, millä mä pelailen. Eli tämä, tässä on tämä TF1260 Turbo ja vielä sillä Alpha-firmwarella hyvin varhaisella, en ole saanut aikaiseksi päivittää, niin se nyt vaan ei aina näistä todella vanhoista peleistä tykkää. Mutta on muuten niin vaivaton käyttää, kun mä pystyn tuolla CF-kortilla siirtämään tuosta koneelta näitä pelejä tänne ja muuta, niin auts. Niin sitten siedän sen. Tosi nyt se on semmoinen, että yleensähän mä en niinku tee juuri mitään testejä näille peleille ennen kuin mä aloitan ne, että saa aidot reaktiot, mutta nämä Amiga-pelit on kyllä pakko startata, että ne menee edes alkuruutuun, koska just on toi, että jos siellä on joku settari väärin, niin sit se vaan niinku heittää sen takas tohon. Mutta kehunpa taas kerran tätä VHD Load-systeemiä, joka on siis tämmöinen tapa asentaa näitä vanhoja pelejä kiintolevylle. Ja se sovittaa sitä ympäristöä niin, että jos tämmöisen korpun löysit niin kuin 87 vuodelta olevan korpun tämmöiseen 90-luvun loppua edustavaan koneeseen, jossa on sitten vielä 2020-luvun päivityksiä, niin saisit vaan katsella sitä noin guru-viestiä, että hienosti niin kuin saa fiilisteltyä. Jos painaa heti oikeeta, niin se ei kaatu sinne desktopille. Mutta tämä on aika tämmönen niin kuin vakioesitys tästä. Ja se Amigan Arkanoidihan on todella hyvä. Joten vaikea nähdä, miksi juuri tämä. Mutta toisaalta, jos nyt meni ostamaan juuri tämän, niin ei se kauheasti harmittanut, koska tässä oli juuri tätä. Tosin mä en voi alkaa nyt ajattelematta sitä, että se Amigan hiiri ja niin kuin ne kaikki sen aikaiset hiiret,
ne oli aika hitaita ja huonoja. Ja nyt mulla on tämmönen Logitechin vanha trackballi, millä mä pelailen sen takia, että se on vaan niin paljon helpompi tässä tallentaessa. Se niin kuin kyllä haittaisi näitä monia, vaikka se sinällään analoginen ohjain olikin, mutta ei se ihan sen spinnerin veronen kuitenkaan ole. Mutta sitten taas, hyvänä puolena tämmöisessä pelissä on se, että se ei ole liian vaikea selkosta, kuten edesmennyt Leskinen totesi, että voit vaikka laittaa tämmöisen pelin pyöriin johonkin tonne jossakin pelimuseon peluutuksessa ja porukka hyvin nopeasti niin kuin tajuaa, mikä siinä on se idea. Ja alkaa tämä jollain tavalla tässä sujua, kun tottuu tuohon, että toi pallo on noin nopea ja sitten niin kuin, vähän, että kuinka herkkä tämä onkaan tämä ohjaus, niin ei tämä mikään kurja ole, etenkin huomioidaan tosiaan tätä 36 vuotta vanha jo, mikä on hämmentävä. Joo, jos se jättää tuohon, niin se kaatuu, mutta ei se mitään, odotetaan jo seuraava muutenkin. No, tämän jakson teema nyt on tosiaan nämä varhaisehkot pelit, ja yksi niistä on tämä Insanity Fight, ja sekin on 87 vuodelta, ja valittavana on Deutsch tai English, otetaan English. Perhaps. Ehkä otamme sen. Ehkä emme ota. Jotain tapahtuu. Se ei niin kuin mitään indikaatio antanut siitä. Mutta tämä nyt on englantia. Tähtikenttä. Sitten jos ei ole täyttä hulluutta, niin sitten rahat takaisin. Höh, eikö se mennyt tuon pitemmälle? Nyt mä katsotaan tuota, koska nyt sitten yksi jippo, mikä näissä voi tehdä, on se. Mutta kun mä tein sen jo, että se on no. Höhkis. Katsotaan vielä uudestaan, jos mä toimin nopeammin, että Tuossa pitäisi sitten tuplaklikata. No niin, siinä oli vaaran paikka tuossa, jos siinä on joku demo tai joku, mikä jää niin kuin roikkumaan. Ja sitten jos se saa pyöriä siinä. Tämmöisiä juttuja, ja siis niin kuin sanottu, niin tämä johtuu nimenomaan tästä mun koneestani nyt. Mutta mulla on toinen, joka on pikkusen yhteensopivampi, mutta siinä on nyt vika. Ja lisätiedot voitte lukea scrollin uusimmasta numerosta, mikä ongelma siinä on. Mutta niin tällä pelataan nyt tällä Reamigalla. Tässähän on ratkaistu toi alaosan ongelma silleen, että älä aja siihen. Niin, alaosan ongelma silleen, että toi vie sen toi hudi. Nyt toivoisin, että olisi joku muu tikku kuin tää prostikki, koska tää sopii kaiken näköisiin peleihin, mutta huonosti kyllä näihin räiskintöihin, koska tätä täytyy niin kuin takoa ihan tosissaan nappia. Ja silloin täytyy koukistaa etusormeen, että silloin pitäisi olla se päältä painettava. Mutta kyllä nyt jollain tavalla. Ja mitä nyt muuten sanon tästä, niin tämähän pyörii ihan siis sievästi. Paitsi että ei kannata törmätä tämmöiseen isoon alukseen. Mutta näyttäähän tämä nyt, jos niin kuin ajatellaan, että mitä oli vaikka japanilaiset shooterit vuonna 1987, niin olihan se nyt jo eri asia. Mutta tämä on niin kuin jollain tavalla toinen timeline nämä
eurokautta jenkki jutut. Ja tämähän on sveitsiläinen, on Linel Switzerland. Mitä nyt tapahtuu? Tämä on myös jännä. Siis ei ole mun mielestä lainkaan ansioton, koska sillä on niin kuin tuollainen jänskä tapa pysäyttää tuota scrollausta välillä. Ja noin on oikeasti näyttänyt siis silloin yli 30 vuotta sitten niin aika makeilta tuommoiset isot alukset, mitkä pyörii tolleen vaivattomasti. Ja nyt me taas pysähdytään, että tapahtuu jotain, että päästään eteenpäin. Koska useinhan nämä oli just semmoisia niin kuin pakkovierityksiä. Nyt tässä niin kuin selvästi jotenkin ohjataan tätä pelaajaa, että nyt tapahtuu tämmöinen asia. Ja siis alussahan oli puhetta. Mutta noi alusbriteet on vähän tommosta. Ei nyt niinku hienointa grafiikkaa ikinä. Nyt sieltä viimeinen sai mun. Jännästi tää jatkuu vähän niinku eri kohdasta. Nyt taas pakko niin kuin jotenkin suhteuttaa tähän, että mitä silloin oli ja mitä silloin pelattiin, niin kyllä oli niin kuin huonompiakin paljonkin, koska esimerkiksi semmosia jotain just niitä 19 ja 29 markan shootereita, älä tuu päälle, niin ne ei ollut kauhean häppösiä. Tässä on niin kuin yritystä paljon enemmän, mutta musiikkiahan tää vaatisi ja tällaisia asioita, että taisi niinku, ja sen toi tila pitäisi olla niinku koko ruutu tietenkin, koska se aspekti sopii niin paljon paremmin, että on niinku kapea ja korkea ruutu kuin tämmönen leveä, koska nyt tossa on niinku tosi vähän aikaa varustautua esimerkiksi siihen, että lentää tommonen puolen ruudun kokoinen möttiäinen vastaan. Nyt sieltä tulee just semmonen. Oo, tämä on bossi. Minäkö tuhosin sen? Pakko sanoa, että jos tämä nyt oli sitten se emäalus, niin sen panssaroinnissa on pieniä puutteita. Vaikeustaso on myös aika mieto, tai lähinnä elämiä on paljon. Eikä se nyt ainakaan mitään, niin kuin, mitään cheatia näyttää olevan päällä siinä. Että minunkin välillä osuu, mutta ei sitten kuitenkaan niinku tarkoittaisi joku. Mulla on varmaan joku energiamittari, mä vaan täysin ymmärrän, mitä tuossa on. Ehkä noin muuttuu noitten värit jotenkin, että ne merkkaakin jotain, eikä ne ole vaan pelkkiä koristeita. Olisi kiva saada tämmönen wave edes kokonaan joskus. Mutta ei sitä saa nyt minulle suoda. Tässä on paljon hyvää. Siis silleen, nyt täytyy niin kuin tässä mittakaavassa ajatella, koska niin kuin just se, että mitä nämä mikrotietokoneiden räiskintäpelit oli silloin. Ja kun tämä ei perustu mihinkään, tämä on ihan niin kuin oma juttunsa, niin tässä on niinku potentiaalia. Missä se välilyönti on? Mutta sitten taas niinku se näkyy se varhaisuus tässä monessa asiassa, että se tosiaan, mistä sen välilyönnin saa? Pitää mennä ihan tänne loppuun tai alkoon. Ja sitten uudestaan. Niin, tommosia juttuja, mutta muistaakseni tämä sai ihan myönteisiä arvioita silloin joskus, ja
enkä mä ihmettele miksi, koska on tää ollut ihan ok. Mutta tosiaan vaatii tikun, jossa tulitus on peukalolla, ainakin näin niin kuin keski-iässä. Ehkä silloin olisi jaksanut, mutta katsotaan, että kaatuuko se, kun menee siihen alkudemoon, mutta ei paha. Tässä nyt ensimmäinen Amiga-video, tosiaan tulee vielä muitakin. Toivotaan, että nyt tämä ongelma näistä ääniepäsynkistä on ratkaistu, ja tämä oli vain joku Jaguar-spesifinen juttu, mutta viikon päästä on juhannusviikonloppu, mutta tosiaan video tulee, mutta se on etukäteen tallennettu. Pysykää pinnalla. Moi!